Grabbakka on Uudellamaalla Raaseporin Karjaala sijaitseva muinaislinna myöhemmin kartano. Vallirakenteiden perusteella muinaislinnan on arveltu olleen käytössä jo rautakaudella, mutta viimeistään keskiajalla. Meri on ollut linnan käyttöaikana korkeammalla ja paikkakunnalla kerrotaan kallioseinämän juureen hakatuista rautarenkaista, joita ei ole kuitenkaan kyetty paikallistamaan. Grabbakkan keskiaikaisen linnan rakennutti Raaseporin itäisen kihlakunnan tuomarina ja toiminut Mons Andersson Grabbe. Myöhemmin linnassa asui muun muassa hänen poikansa Nils Grabbe. Kustaa Vaasan, joka oli Ruotsin kuningasvuosina 1523–1560, kerrotaan vierailleen linnassa vuonna 1555. Vuonna 1939 tehdyissä kaivauksissa mitattu raunio oli 22 kertaa 14 metriä. Grabbakka on rakennettu useassa vaiheessa ja siinä on ollut yksi torni. Linna raunioitui tulipalossa vuonna 1672. Holvatun kellarikerroksen osia on edelleen jäljellä.